Moi Pirjo. No moi Pekka. Hei, mikä sulla on siinä mukana? Onko se joku kanootti vai? Ai tää? Niin. No voishan tää tietty olla joku laivakin, mut ei tää oo kanootti, tää on soitin. Älä narraa. Joo, kuuntele, tästä tulee äänikin. Hei, onko se kitara? No vähän niinku kitara, mut tää on kannel. Kannel? Sellainen vanha soitin. Jaa. Mut laulettaisiko me jotain? No lauletaan, mut soitatko sä sit sitä kannelta? Joo, soitan. Joo. Lauletaan vaikka minä olen tässä ympäri pyörimässä. Joo. Oletko sä valmis? Olen. Minä olen tässä ympäri pyörimässä. Sinä luonani taivallinen isäni. Mitäs sä sit haluisit tehdä? Voisiko olla lintu? Lintuna lentämässä. Joo. Minä olen tässä lintuna lentämässä. Sinä luonani taivallinen isäni. Mitäs sit vielä tehtäis? Raketilla kuuhun. Raketilla syöksymässä. Joo. Minä olen tässä rakettina syöksymässä. Sinä luonani taivallinen isäni. Minä olen tässä hiljentymässä. Sinä luonani taivallinen isäni.